Joo, sun piti... Mun pitää jotain... vaatetusjuttuja. Mitä vittua? Mitä ammutaan? Mitä ammutaan? Oho! Jahas, jahas. Joo. Ehkä kaikkia kommentteja ei tarvi kuulla. Mä totesin vaan täällä Konanissa, että mä... pistänpä Flippenin omaan laatikkoon tämän täytetyn jättihämähäkin. Täällä on tämmönen hullu eläinten täyttäjä ollut viime aikoina niinku... vaan riehumassa. Jaas. No niin, tytöt. Mihinkäs me jäätiin? Toi on tekemässä barbaaria hahmoa. Eksi on kirjautunut serverille jo ja on tekemässä Konanin hahmo. Okei, millaisen hahmo sä teet? En mä tiedä vielä. Mä voin tehdä semmosen, tiedätkö, meppä sinne tota, siinä on se, jossa alempana on se pituus. Se niinku tota... Body features. Endowment. Niin meet sinne endowment-kohtaan. Pistät nuditun tota noin, niin... fulliin ja sit meet endowment. Joo. Joo, itse asiassa Katja puhuu mulle tästä, kun tota se on kans pelannut tätä. Niin. tää oli kuulemma se tärkein, pelin tärkein. joo, se että. Joo. Kyllä. Ai Katja. Tää voit tehdä semmosen isokikkelisen mustan kannibaalin. Mistä se johtuu? Mä tipuin, vähän meni fall damagea tuli. Niin sen jälkeen se hölkkäsi ilman, että meni stamina ollenkaan. Niin. Tuo sun heni tota vähän myös. Joo, mä just pääsin tähän alkuun. Mä saat alussa nyt. Tässä joo, tässä on jotain ilmoituksia sitä päivityksistä. About keskellä. Alright. Elikkäs tosiaan niin kun, kautta viiva kit välilyönti starter on komennolla saa tosta chatista, niin itselleen aloituskamat. Joo. Ilman lainausmerkkejä. Mistäs ton chatin saa? Enter. Git. Starter. The contents of starter have been added to your inventory player. Kyllä, nyt se kannattaa pistää ne päälle sit. Elikkä siinä on tosiaan niinku... rautavarusteita, sillä pääsee alkuun. Mä oon nytte F3:ssa, niin mä en voisin. Sua vastaa. Aavikon poikki vaan terkesti. Ja siinä kun jatkat eteenpäin, niin tosiaan... sun vasemmalla puolella täällä näin niin kun on niin kun lappu ja vesileili kivellä. Sä oot menossa niitten ohi. Takavasemmalla. Sitpä sekosin hetkinen. Menit ohi. Tos. Joo, eellä saa... vähän tapparita 5 metriä taaksepäin ja oikealla. Aha, flippeli. Mm-hmm. No niin. Siellähän se... Ei. Ei. Sä voit tehdä sillä, että sä voit laittaa ton niinku
se armorin päälle, mutta sitten sä niinku laitat sieltä siitä ruudusta siinä oikealla puolella sillä, että se niinku näkyy, että sulla ei ole sitä päällä. Niin sulla on vaan tommonen iso punainen kannibaali hyökkäy. Juoksee rinnettä alas ja vaan makkara heiluu. Mm, näytäs mistä sen saa. Elikkä tota... Miakka. Noin. Ai niin, mä piti antaa sun nää Ramin lahjat. Elikkä toi ja tosta noin. Sit sä saat vois... Mä voisin tehdä sulle muuten noita healing potioneita myös. Vai oot sä ite tehdä? Missä niitä tehdään? Elikkä mä voin tehdä sit tota... mä oon tullut tosta Plant Fiberia ja sit tota Aloe Leafsia ja tosta noita. Niin, niin. Kun sä meet sun inventaita tohon niinku... Niin inventoriin, niin sinne oikealla on tommonen crafting menu. Niitä voi ihan poimia myös eellä, niitä puskista saa ottaa sitä fiberia ja muuta. Miten sitä muuten tapahtuu, kun sä hakkaat sillä sirpillä? Tuleeko sitä mitään erilaista? Joo, siitä tulee enemmän. Ai ja sä pystyt ehkä saamaan myöskin muita niin kuin juttuja aikaiseksi kuin pelkästään sitä ruohoa. Eli saattaa siemeniä saada ja kaikkia muita hyödykkeitä, ötököitä. Jotain muurahaisia löysin. No niin. Niitä on kiva syödä. Kiva kun nyt tajusin. No, parempi. Myöhään voi milloinkaan. Hetkinen, missä se on? Te olette jossain päin tätä maailmaa, mä en muista missä. Joo, mä oon täällä alussa nyt tota Heksin kanssa. Joo, mä tuun perseelään sinne lähelle. Mä käyn siinä yhdessä pesin paikassa. Craft and wear clothing. Craft course. You may need gather more plant fiber. Saanko mä kiivetä tosta ylös kotiin? Tässä saa tota noin, tai voit sä koittaa repiä noita nuolia ton persestä, mutta et sä kyllä varmaan saa niitä. Johdataan vaan ihmeen. Joo, tuo. Mun pitää jotain vaatetusjuttuja. Mitä vielä tuo? Mitä ammutaan? Oho! Jahas. Mitä helvettiä? Tää kuulostaa hyvältä jo. Me kimppuu. Se on Rami. Täällä joku epäkuollut zombi tulee kimppuun. Nais. Hehe, huomasit. Ja sitten talenttipisteillä saa niinku ostettua kaikkia taitoja. Eli esimerkiksi osaat craftata jotain ja muuta sellaista. En ole enää luuranko. Jees, sä oot craftanut itselles tota noin niinku paidan, mutta herran jumala craftaa myöskin housut. Äijä housut niin alkaa niinku olis. Kyllä ne mulla on jalassa on, mutta... Mä sä et vaan nää niitä. Sä et vaan nää niitä. Täytyy mennä spekseihin silleen, kun takkaat olla paremmin. Joo. Oi et. Jesus Christ. Henksi ensiksi. Mörkö siinä. Ei, Jorma, mä tuun hakeen sut. Tuo voi lukea ton kirja. Yks oli Eemi ja... Tähän muille. Niin. Nää nimes sit niitä eläimiä niinku sukulaisten mukaan. Muun muassa siellä Rami löytyy ja...
Mä voin tähän leikata jonkun takauman siihen videoon. Tuli kato vaan esimakuotelle Konanille. Come to mommy and... Kaks pen tuki! Nice. Joo, tää on ihan fine. No kun ne on yksin täällä, mä en tiedä missä niiden mamma on. Mä en ois tappanut niin sitä. Niin, no, mun pitää vaan näiden sitten käydä hommaamassa lihaa, mutta mä otan kaarnaa tässä samalla mukaan. Joo. Niin, olit sanomassa, Rami? Niin, no, kaks on ihan ok. Niitä kuitenkin kuluukin myös. Kuluu? No kun... Ne... Ne kuolee vai? No kun ne puolustaa sinua. Niin. Nyy. Ja ne ei osaa lopettaa. Joo, totta. Slay an enemy. Draw your weapon and slay any enemy. No niin, tässähän olisi valmiina tämmösiä barbaareja. Onks henksi vielä meidän killas? Ai niin joo, mä voin kutsua sen, mä en koittaa sitä, koska joo. Miten se tehdään? Elikkä tota E-tä sen kohdalla, painat pohjaa ja sitten invite to clan. Piirakkavalikko aukee. Noni. Accept. Hei, Henri. Mm-hmm. Mä tiputan sulle ton noin ton rautakilven tähän näin, niin. Ainahan tätä ruokaa saa toki. Joo, ei, mutta se on ihan hyviä. Hyvä olla tämmöstä kypsennettyä ruokaa, niinku. Ja veden saa tosta joesta. Niin joo, vois muuten mennä täyttää. Mä vähän haastan näitä meidän pennuilla sitten kannibalismia, koska mä... Se on ihan normaalia. Ne syö myöskin ihmislihaa, testattu juttu. Varas siinä joku sun takana. No niin, nyt koeta henksi... Ihmisvastuuta. Tuolla on nuotiolla yksi. Joo. Voi mennä koittaa. Ja pistää vähän takaisin. Ai se on kaksi, oho. Tai yksi niistä, niin mä voin hoitaa toisen. Varo. Niin. Nice. Näin. Mä pistän kyllä aika... Joo. No joo. Se näyttää nyt vähän tommoselta mallinukelta, joka on hajonnut. Joo. Siitä nuolet taas. Tässä oli... Saranoten Sented. Tää oli nimetty kaveri, minkä te tapoitte. Tää oli joku tralli. Eli jos löytyy trall... Tää oli itseasiassa Tanneri, joo. Joo, Tanneri. Jos löytyy nimetty kaveri, niin se on todennäköisesti nelostaso. Elikkä maksimitralli. Okei, okay. Kenneli. Onko se tää... Kummituksen vieressä. Joo. Se on se iso rakennus. Mites tänne ne laitetaan? Eetä painat siinä kohdalla ja pistät inventaarioon. Siellä pitää olla yksi kissa jo. Joo, se on Henrin kissa. Mä olisin... Hetkinen, miksi mä en pysty? Noniin. Henksi lähti vaan ajattelemaan, katsotaan. Siellä tappelee kilppareita vastaan. Ei vittu, ei mun pitänyt näitä kaikkia ottaa. Pystyks tällä harvestaa? Niin, tällä saa paljon. Riippuu, joo, just oikee tosiaan. Mm. Skinning knifeilla sä saat turkit tai mitä sillä on päällä, plus lihaa. Mut cleaveri on sitten niinku sellainen, millä saa oikeesti pihvejä. Se on loistavaa. Okei, jos sä johdatat ton henksin tonne meidän tukikohtaan. Okei. Se Penny on muuten semmonen hahmo, että mä täytyy jossain vaiheessa, kun rooli pelataan jotain, niin täytyy tehdä sen tyyppinen hahmo. Semmonen ihan niinku sluiba pelkuri, joka vaan selviää puhumalla kaikesta, kun se mielistelee kaikkia. Eli sillä on ihan vitullinen toi vaan karisma. Toisin niin, sanoen. Tai semmonen siis perseen nuoleminen on niinku niin hyvää sillä, että se... Tuolla on tommonen nimetty bossi tuolla. Jahas. Flamin kanssa. Flamin näytti kanssa, kun mäkin aloitin. Niin pitäskö se, pitäskö se pamputtaa? Haluutko sä kaataa se? On ne ollut. Oletko mä pamputtanut sen bossin? Onko se krokotiili kyllä taisi
okay, hoidella se. Okei, okay, se on niin huono, että sitten sitä ei kannata ottaa. No niin. Takapuoleen vaan. Juu, mä täällä kerään muun muassa parkkia kaadan puita, että täällä on vähän lähtenyt puut sitten, kun tuutte takas. Niin. Niin, Flippeni ja... No, Sini löysi sen yhden sidequestin, minkä mä olin tehnyt, eli harmaille kutojille pitäisi etsiä niiden tukikohtia. Joo. Niin, sitä vaan, että sen tehtävä voisi tehdä jossain vaiheessa. Yksi, mitä mä ehdotan, on se, että tämmönen... Tuossa on esimerkiksi yksi luola tällä etelärannalla, mikä mä voisin esitellä, mikä oli aika siisti. Ja sitten semmoinen tutkimusretki, kun jos haluaa tehdä, niin tuonne viidakkoon. Kuulostaa kivalta viidakkoon. Siellä on muun muassa kadonnut kaupunki ja muuta kivaa. Joo. Se on tuolla. Eli siis se on niinku... Se on tuolla. No sehän kertoo paljon. Se kertoo tosi paljon, joo. Tässä saa muuten mustikoita mukaan. Nice. Joo, näistä kehtaa ihan ottaa noin nahat mukaan. Liha ei ole mitenkään ihmeellistä. Hyenoita täällä tapetaan. Moro. Tää on varmaan. Hello, Vex. Hello. Toi iso tyssinen nainen on Antsu. Joo. Mullakin on tämmönen nuija tossa keskellä. Jätä hyönä mut rauhaan, mua ei kiinnosta. Se ihan jahtaa sun. Se vaan jahtaa joo. Juu, mä juoksen. Joo, tonne Antsu perää vaan. Joku tulee kimppu äkkiä karkuun. No niin, nyt se lähti. Tuu halaan sitä. Elikä, niin, Mä jo pientä paraa. Tuo... Eli oikealla, mun luona oikealla puolella tätä... Tässä on Antsu ja Sinin talo tässä. Joo. Rakennusta on masuuni. Missä se on? Missä se henksi on? Se on mun luona. Miks on tässä? Tää on tää pieni on tota niinku Antsu ja Sinin talo ja tässä on vähän tämmöstä eläin... täytettyä eläinnäyttelyä sinne. Toisella... Joo, Antsu, kalahenks. Antsu toisella puolella talo. Ja kenneliin viedään raakaa. Joo. Ja on kaikki nämä muut NPC:t, jotka täällä on siis tota orjia, jotka me ollaan sitten niinku napattu tuolta jostain läheisten leireistä ja muista. Ja me tuodaan tänne sitten ne kolokataan ja sitten missä sä oot? Tässä on nuotiolla. Tai mikä tää on? Mihin sä menit? Tässä. Siinä. Niin tässä on pari tämmöstä... pistään työntämään ja sitten ruoskitaan perseelle, niin sitten ne tahto murtuu ja ne on meidän orjia sitten. Wheels of Pain, ahaa. Ja. Täällä tulee kaksi tappajahyenaa. Tässä on muuten täyttää vettä. Tosi mä voisin hakea lisääkin. Joo, tämähän näyttää ihan käyvältä. Niin sun sänky. Kylältä. Sun joo, mä näytin. Pistitkö spam pointin sinne? Käyttämällä sitä senkyä. Tässä on sun arkku kans vieressä. Se ei niinku anna... Sitten sanoo, hold E for more options. Joo. Mut siitä ei niinku tapahdu. Okei, paina nyt uudestaan. Eiku nyt se löytyi, joo. Nyt mä se oli... Mä olin pistänyt sen siihen niin... No eihän tää nyt paha oo. Tämmöseen se alkoi. Ootit ne vastustajat. Joo, ei tää on aika pieni kokoinen. Tää katsotaan on sierityshoitoa, kato Henrille, se selättää pelkonsa tällä, kun se kattelee tähän päivittäin. Tässä on kyllä ihan tarpeeksi sierrytystä tässä pelissä. On siinä varmaan, mutta siis Groundedissahan ne oli niinku hemmetin kokoisia.
No, spiderit. Ne saattaa olla yhtä suuria tässä pelissä. Niin mä mietin, että tässäkin varmaan on suurempia, mutta tää nyt on tämmönen pieni. Kato, se voi kiivetä se. Voi olla tommonen kiipeilypuu. Haluut sä, että mä laitan tän johonkin vai? Mitä kaikkea tohon reissulle tarvitsee, että jätäks me jotain rautatyökaluja tänne? Voi jättää, mutta siis hakku ainakin mukaan. Entä kirves tai toi hatchetti? Luultavasti sä et tarvitse niinku niitä. Eli mennään tonne luiskalle siitä alas ja sitten uidaan pitkä matka. Uiminen on ihan legitti tapa niinku liikkua. Pelottanut taas damage. Sitten uidaan. Täällä pohjassa jotain pieni kivistä. Joo, siellä on kivaa. Mykossia. Korallia ei löytynyt tällä kertaa, mistä mä en hyvin saa. Joo, täytyy näyttää sulle semmonen tosi hyvä paikka, missä voi kultaa ja brimstonea niin sukeltaa. Katos doreja täällä. Mun ois pitänyt jättää miekkana, mutta tää miekkana... Miekkaa tarvii aina. Joo, tai siis vaihtaa uusi miekka. No, kai siinä vielä on vähän palkkia jäljellä. On. Mä päästin nopeammin, jos juoksit tän. Jaa. Niin kulutetaan staminat siis. Ja saat krokotiilit peräs. Aina takas. Niin, no siis tällä vältetään käytännössä lähes kaikki taistelut. Katos, vasemmalla on muuten exile, mikä tappaa. Mikä on nyt tällä... Etkö sut lausette loppuu edes? Joo, se... Krokotiilit syö se. Ja se kaveri vaan kattoo nuotiolla. Ja krokotiili ei hyökkäys nuotiolle. The more you know. The more you know. Saatiin ainakin se tallennettua. Joo, monster infighting on oikeesti juttu jossain pelissä, niinku Doomissa. No, mitä se nyt? Mennään tuossa tässä niemessä rantaan. Niin. Oliks sä Antsu käynyt näin etäällä vielä? En oo uskaltanut. Tosin mut on tapettu niin monta kertaa. Niin, niin joo. Mennä sen meidän aloituspaikallaan. Nyt me otetaan, Flippen tulee. Tossa se on saaressa. Okei, kaikki hyvin. Ninja Turtles tulee vähän peresiksi. Ah, sä oot siellä. Katanan kanssa rehommassa. Ehkä. Jos sukeltaminen ei vie siis staminaa, et sä vetä niin shiftillä. Okei. Okay. Ai mä menin vähän liian ohitte. Joo, me mennään tästä etelään. Jaa. No niin, sitten aseet esiin. Sä on epäkuolleita vai? Nää on demoneita. Justiinsa lakipiikki, kun... Saaks nää kynsiä? Jos haluat. Mä en katso... Oi, tässä on demoneita. Joo, näet on tässä ympärissä. No siitä saa nahkaa ihmeä kyllä. Joo, niistä tulee yllättävän hyviä. Mä nyt otan toistaiseksi, katon sitten miten käy. No, kuka haluaa mennä pimeään luolaan? Tää on tämmönen reikä. Hanuman skrotto. Joo. Täällä on muun muassa demoneita.
Täällä on kaikkea kivaa seinässä. Kyllä. Saako sitä kerää tässä? Joo, elikkä voi ottaa hakut esiin ja... Mä vaan hakkaan sitä eellä. Joo, nyt taitaa lähteä silläkin. Kristalliluolat. Mä voin heittää sitten lihat ja muu erikoista pois. Joo, me voidaan nimittäin sitten kun teillä on tarpeeksi kristallia mukana, niin voidaan jatkaa eteenpäin. Kato Imkinki siellä. Joo, bossi. Selvittäisiköhän mä sitä vastaan? Ihan helposti. Tuo kerää nuolia tällä hetkellä. Tuu tänne vaan, Ansu, kun ehdit. Juu, ootas mä en katon vielä. Tyy pois. Tapoitteko te jo se impin vai? Joo. Aa, mä oisin halunnut tulla sitä tappaa. Mä luulen, että me tapetaan se yhdessä. Niin siksi mä kysyin. Että ensi kerralla pojat, please. No olet. Siis me kysyttiin. Mä kysyin, että tuuks sä mukaan ja sä sanoit, että sä vielä kerät. Mä sanoin, että oota hetki, mä kerään hetkinää tästä. Mä vaan näin punaista heti, kun mä näin sen. Ja siis, joo, flippeni on. Okei, tän jälkeen sukelletaan tänne näin alle. Kohti noita valoja. Okei. C-nappi. Vähän meni jo äkkinen. Mä nyt toivon, että me pystytään sukeltaan näin. Joo. Nice. Okei, mitäs tää? Aa, täällä on pomo. Täällä on Chloe-klompi joku. Onks toi niinku joku, jonka voi nokata? Joo. Se on pomo. Pistetäänkö vaan talaks? Pitääks no, siis tyrmätä vai? Tapetaan. Ei me... Saanko aloittaa? No otetaan vaan. Aloitetaan vaan. Oi saatana, se otti mut ekaks. Okei, se otti mutta kohteeksi. Hiilaa, jos pystyt. Okei, kiitos. Tätä staminaa. Noniin. Tältä lähtee kaikkea kivaa. Witcher Heart. Mä otin ne talteen. Joo. Otis sielun nyt. Aa, millä? Niinku satanupiksen seuraa. Mitran tota noin. Hank. Mä voin syödä sen sielun niin kirjaimellisesti. Tässä on näitä kirjoja. Yeah. Let our bodies be pleasing to you, and our minds quieted from this conscious thought. We don't have the required time. Let us find the inner rages and loose them upon the earth. We give our sacrifice into your hands. Appease your thirst in the slickness of blood. Grant us the power of your might. Kedään näitä kristalleja, mitähän te lähteneet vielä. Ihmetellään tässä tota Hanumania. Prayer to Hanuman. Niin mitä tota siitä saa, jos antaisi teille
puhuri. Niin toi on tuo sydämen toi Antsu. Mitä sitä sit saa? Niin mitä siitä sai oikein? En mä tiedä. Onks tää, tää ei oo mikään uskonto kumminkaan tää Hanu? No siis teknisesti ottaen se on uskonto, mut se ei ole semmonen uskonto, millä on tän enempää väliä tässä pelissä. Niin. Moldy note. The others may have perished a long time ago, but I will remain. My loyalty will not be swayed by the disgustingly feeble creatures in this cave, nor will the lack of food or clean water dismay me even a little. Hanuman test me. I know it. I will be rewarded given time. Ne on kovin... kovin uskovaisia on. Hän ei oikein selvinnyt testistä. Pitti urheasti. Ois melkein 2 tonnia tätä rystallia. Se on ihan hyvä. Niin se raahataan tonne tukikohtaan. Melkein. Mä vien hetken kerran. Joo. Jos mahtuu mukaan. Mä nyt katon paljon mä pystyn ja sitten mulla on vielä tavaraa, mitä mä voin heittää vittuun. On nyt ne fisherit, mitä täytyy vaan. Ja mä saan tästä koko ajan leveliä, niin mä vaan... Tätä... Joo joo. Pitää avata Fisheri vai eka? Kyllä kyllä. Armor Prepare Kittikin löytyy. Oo. Tää oli se mitä sä halusit meille näyttää. Tää Hanumani, joo, tää oli ihan... Tätä löytyy... Mä oon melkein 2 tonnia saanut näitä kerättyä hetki pieni. No ei teillä olisi vähän ruohoa ja puuta mukana? Ei, mulla on vaan räppejä. Katsotaan. No, pihalta löytyy. Ootteks te jo ulkona? No, ei mulla. Ei, mä ollaan tässä Hanumanin edessä edelleenkin. Okei, voidaan lähteä, niin... All right. Se glowing kuppi oli tässä, kun tultiin. Joo. Joo, otan kans vähän mukaan. Oh, sitä todennäköisesti alkemiaan tarvii. Jos me lähdetään takaisin, menee joo. Vielä nopeasti. Joo. Varmaan sen jälkeen piakkoin lopettelen tässä. Joo, täällä on näitä tämmösiä jänniä paikkoja löytyy Konanista paljon, niin ajattelin vaan näyttää tässä ne... Tää oli hieno, kiitos. Lähimmän paikan. Tää tulee myöhemmin, että mä saan sen demonin tapon jutun. Joo, se on niinku... Ai mikä? Mulla jäi se pikkudemoni tappamatta silloin, että me ettei se listi. Joo. Ai niin se semmonen löytyy tosta... Ainakin mä löysin tosta... Shattered Bridge, mikä on tässä matkan varrella kotiin, niin... Joo. Sieltä huipulta löytyi semmonen. Joo, saattaa olla niitä enemmänkin.